nykästään lasiin. Sitten vedetään pissapojan vittu säiliö tyhjäksi. Sitten jäädään jarruttelemaan tuohon eteen. Kyllä ihmiset on kateellista porukkaa, ei voi muuta sanoa. Ihan pakko oli tulla kuvaamaan. Mikä juttu? Onko sulla joku ongelma? Mä ajan rajoitusten mukaan tossa, ymmärrät sä? Älä kuvaa. Mä kuvaan sua, hei. Sä et kuvaa Mä kuvaan. Hei, mä ajan rajoitusten mukaan. Mä annan sulle lupaa kuvata vittu. Hei, älä käy päälle. Älä sä käy Niin. päälle. Mä ajan rajoitusten mukaan, te tuutte vittu hilluus siihen. Vittu. Kuvaa vaan. Minkä takia? Niin. Mitä mä tein? No mitä sä teet vittu Niin. vuoro? Kiitos. Kiitos, näin vaan. Kuvaa mua vittu hetki. Hei. Mä annan vittu vittu niin No, vittu. voitte se jatkaa matkaa. Mun on pakko kuvaa kuskikin täältä vielä. Vittu oikeesti.